Õpime soome. Tänane teema on köögitoimingud. Valmistella. Ette valmistada. Laittaa ruokaa. Süüa tegema. Leikata. Lõikama. Pilkkoa. Hakkima. Viipaloida. Viilutama. Kuoria. Koorima. Pestä. Pesema. Huudella. Lopputtama. Kuivata. Kuivatama. Keittää. Keetma. Paistaa. Praadima. Leipoa. Kypsettäma. Grillata. Grillima. Höyryttää. Auruttama. Sekoittaa. Segama. Sekoittaa. Kokku segama. Kaataa. Valama. Lisätä. Lisama. Lämmittää. Soojendama. Jäähdyttää. Jahuttama. Tarjoilla. Serveerima. Maistaa. Maitsma. Maustaa. Maitsestama. Valuttaa. Nöruttama. Peittää. Katma. Leipoa. Höyryttää. Maustaa. Tahad need sõnad päriselt meelde jätta? Ava flashcards.com ja harjuta seda komplekti ning teisi teemakomplekte tasuta. Link on kirjelduses.